ja noin. Että paistaa mun poukaista. Ihan aikilla harvi. Rinnan ja enään, eli sijoitukset vaihtuvat siinä sitten kaiken aikaa. Pyöritään sinne käsin ja tänne käsin. Eli Ilona Aine, lempäläiskuljettaja kärjessä. Ja Tassi Lapoja, Pia Silanto, Lampisemmin nousemassa kärkipaikalle. Aika siististi, nätisti haistoi tuon tilanteen ja se oli sitä myöten selvää. Pihalla Heikkilän Outi on kolmantena, neljäntenä Mäkelä. Ensimmäisen putoajan paikalla matkaa tässä vaiheessa Virva Jokela. Ja 4-8 on sitten tuolla keskilenkulan puolella, eli Heini Mäkelä. Lampisen Minna, punkalaitumelaiskuljettaja, on oikein pitkän kaavan mukaan ajellut. Ensimmäisessä lähdössä eilen nelonen, sitten kakkonen, sitten oli viides, ja viidippihän siinä on vielä. Sitten on tullut voitto, ja nyt on tullut taas voitto, eli toista on ajanut 3 kertaa, niin hänellä on nyt jo näitä kertoja 5 kappaletta. Sitten eli pitkän kaavan mukaan, no tietysti kierrokset ja kokemusta lisää, sehän on pelkästään hyvä asia. Jatkamassa tuonne Semien puolelle. Ja ensimmäisen putoajan paikalla vastaavasti Mirva Jokela, Pieksämäkinen kuljettaja, Timpusturipi, mutta Toyotallansa. Mutta, mikään ei ole vielä läpytelty. Ennen kuin tietysti on kohdunut kieltokin vielä tässä vaiheessa. Ja saman tien 51, Minna Lampinen jatkaa 34 numerolla, jatkaa Laine.